Niin äskeisen kappaleen sanoin, Jumalan rauhaa sinulle tahdon toivottaa, hyvä katselija ja kuuntelija, tämänkin niin sunnuntai-illan seuroissa, joka tulee näin netin välityksellä. Tänään teitä on palvelemassa musiikissa ja säestyksessä on Hanna Tanskanen ja Kimmo Sinikivi ja isäntänä toimin minä, eli Juha Mäntylä, ja puhumassa on Jorma Haarala. Ja otetaan tähän alkurukkous. Joo, kiitos Isä siitä, että taas saadaan olla Herra sinun pyhien kasvojesi nimessä edessä, ja kiitos siitä Herra, että saadaan pyytää siunausta Herra tähän hetkeen. Herra, siunaa jokaista katsojaa ja siunaa jokaista kuulijaa Herra, ja avaa meidän kaikkien sydämet ottamaan se sana ja puhe, minkä sä Herra meidän palvelijoittesi kautta ja musiikin sanojenkin kautta Herra välität kuulijoille ja katsojille ja meille kaikille, niin ottamaan se sana vastaan Herra, niin että se muuttuu meissä lihaksi Herra. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan oikein pyytää, että täytä meidät jokainen pyhällä hengellä Herra ja tulella niin, että meidän kauttamme tulee se asia Herra esille, minkä sä tahdot meidän kautta välittää Herra. Täytä Jorma pyhällä hengellä ja tulella ja sillä sanalla ja sanomalla Herra, minkä sä hänen kauttaan tahdot puhua. Herra, kiitos siitä, että saadaan tässä ja nyt jättäytyä Herra sinun hyvin käsisi ja luottaa sinun armoosi ja rakkautesi tässäkin hetkessä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Sitten jotain, mitä on sydämellä ollut taas jo vähän pitemmänkin aikaa, ja asia koskee meidän seurakunnan, että niin kuin meitä ihmisiä siinä mielessä, että kuinka me toteutamme ja elämme tätä Raamatun sanomaa, jonka Jeesus ja opetuslapset ja evankelistat ja Paavali sitten on meille välittänyt sanansa kautta. Kiitos siitä Herra, että me oikein saadaan, että tämä sana saa oikein muuttaa meitä ja meidän sydämentä ja mieltämme ja elämäämme, niin Herra, että se on sinun tahtosi mukaista. Ja niin kuin Herra sä sanassasi sanot, että Johanneksen evankeliumissa sana rakkaus on tänä päivänä kärsinyt vähän kaiken näköistä inflaatioon, niin että sitä ruvetaan käyttämään niin kuin väärin. Kaikki sanoo, että eletään niin kuin armon alla. Ja sehän pitää tosin paikkansa, mutta se armo ei salli meidän tehdä ja elää ihan kuinka tahansa. Olen niin miettinyt sitä, että kuinka tämä sana on meitä saanut muuttaa ja meidän elämäämme ja käytöstämme uskon sisarien ja veljen suhteen, niin kuin maallistenkin sisarien ja veljen suhteen ja ihmisten suhteen, että niin kuin sä oot sen meille tarkoittanut ja oot meidän elämäämme sitä, toivot meidän elämäämme sitä asiaa, niin Herra, että tämä sinun sanasi muuttuisi meidän uskovien kautta niin kuin todeksi elämässämme. Ja sä selvästi niin kuin sanassa sanot sen asian, että Johanneksen evankeliumin luvussa 14 useampaankin kertaan, että mikä on se sinun tahtosi mukainen rakkaus. Tämä on otsikoitu, että tie, totuus ja elämä. Älkää teidän sydämenne levoton, uskokaa Jumalaan, uskokaa myös minuun. Minun isäni kodissa on monta huonetta, ellei niin olisi, sanoisin teille, että menen valmistamaan teille sijaa. Vaikka minä menenkin valmistamaan teille sijaa, tulen takaisin ja otan teidät luokseni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Ja minne minä menen, tien sinne te tiedätte. Tuomas sanoi hänelle, Herra, me emme tiedä, minne sinä menet, kuinka sitten voisimme tietää tien. Jeesus vastasi, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule Isän luo muuten kuin minun kauttani. Jos te tunnette minut, tulette tuntemaan myös minun isäni. Tästä lähtien te tunnette hänet ja olette nähneet hänet.
Filippos sanoi hänelle, Herra, näytä meille Isä, niin me tyydymme siihen. Jeesus vastasi, näin kauan aikaa olen ollut teidän kanssanne, etkä sinä tunne minua, Filippos. Joka on nähnyt minut, on nähnyt Isä. Kuinka sinä voit sanoa, näytä meille Isä? Etkö usko, että minä olen Isässä ja Isä on minussa? Niitä sanoja, joita minä puhun teille, en puhu omasta aloitteestani. Isä asuu minussa ja teot ovat hänen tekojaan. Uskokaa minua, että minä olen Isässä ja Isä on minussa. Jos ette muuten usko, uskokaa edes tekojani tähden. Meni vähän hetkinen. Totisesti minä sanon teille, joka uskoo minuun, myös hän tekee niitä tekoja, joita minä teen, ja suurempia kuin ne, sillä minä menen Isän luo. Ja mitä hyvänsä te anotte minun nimessäni, sen minä teen, jotta Isä kirkastettaisiin pojassa. Jos te anotte minulta jotakin minun nimessäni, sen minä teen. Ja sitten lupaus Pyhästä Hengestä. On se asia ja aihe, minkä mun piti pureutua. Jos te rakastatte minua, te pidätte minun käskyni. Eli jos te rakastatte minua, te pidätte minun käskyni, niin meidän on hyvä silloin pitää ja eläytyä tähän ja sanan mukaan. Ja se on semmoista kilvottelua itsemme kanssa. Ei sitä, että me katselemme, mitä toiset tekee ympärillämme, vaan sitä, että mitä me itse teemme. Ja kun me luemme sinun sanaa, siihen Jeesuksen Kristuksen sanaa, niin hän antaa meille siitä esimerkin siitä elämästä. Me ei olla mitenkään lainalla, että se on joku pakko ja pyrkimys. Se on kaksi asiaa, elää armosta ja sitten, että suorittamalla. Ja suorittamalla me ei saavuteta mitään. Ainoastaan Jumalan henki ja Jumalan rakkaus ja armo meissä, jos Jeesus Kristus saa vaikuttaa, niin vaikuttaa meissä sen, että meidän tahtotilamme on noudattaa ja pitää hänen käskynsä, kun me tullaan elämässä siihen tilanteeseen, että me joudutaan valinnan paikalle. Joko sanoa jostakin ystävästä hyvää tai pahaa, niin me tahtotilaa valita hyvää. Ja kun oletamme itsemme, että vaikka kuinka harmittaisi, niin emme sano ystävälle mitään pahaa sanaa, vaan siinä ikään kuin mennään siihen Jeesuksen kanssa siihen ristille ja pidätämme itsemme emmekä moiti. Eihän se meistä täydellisiä tule, mutta sen takia meillä on puolustaja taivassa Jeesus Kristus, joka antaa meidän syntimme anteeksi. Kyllähän kun me kasvamme hänen kaltaisuuteen tällä maailmassa ja pikkuhiljaa, niin meidän monta kertaa lankeamme, mutta jos verrataan lapsenkin kasvua, niin monta kertaa se lapsikin kaatuu ja kompastuu, kävelee, opettelee ja niin muidenkin tekemisten kanssa. Ja samahan on meilläkin, että se ei vie meiltä sitä toivoa pois. Nousemme pystyy taas siitä ja lähdemme jatkamaan matkaa, niin saamme edelleen kilvoitella puhtaalta pöydältä. Ja sitten jakeessa 21 hän sanoo myöskin se, jolla on minun käskyni ja joka noudattaa niitä, rakastaa minua, joka rakastaa minua, häntä minun isäni rakastaa ja minä rakastan häntä. Ja ilmaisen itseni hänelle. Juudas, ei se Iskariot, sanoi hänelle, Herra, mistä syystä sinä aiot ilmaista itsesi meille etkä maailmalle? Jeesus vastasi hänelle, jos joku rakastaa minua, hän pitää minun sanani. Minun isäni rakastaa häntä ja me tulemme hänen luokseen ja jäämme hänen luokseen asumaan. Niin, tässä on nyt muutamassa jakeessa niin hyvinkin monta kertaa Jeesus sen niin kuin sanonut, että joka pitää minun käskyni. Niin hän osoittaa sillä rakkautensa Jeesukseen ja Kristukseen. Sen tähden meidän niin kuin omassa elämässämme ja muussa asiassa niin pitää niin kuin ruveta, tai pitää se pitäminen, mutta siis tahtotila täytyy olla se, että tahdomme niin kuin noudattaa Herramme määräyksiä, niin kuin Jeesuskin noudatti isänsä tahtoa.
Niin samahan se on niin kuin meidänkin, että meidänkin on syytä toteuttaa sitten Herramme Jeesuksen Kristuksen tahtoa. Sillä kyvyllä ja uskolla ja armolla, mitä meillä itse kullakin on, mutta armohan meitä kasvattaa eteenpäin, kun me annamme sille vain luvan kasvattaa. Meidän se pitää niin kuin uskoon tullessa ja muussa, niin kyllähän siinä pitää näkyä se asian ydin, että meissä tapahtuu niin kuin selvä muutos. Tietysti jos on hyvinkin elänyt elämäänsä eikä ole mitään isompia paheita harrastanut, ei ole ollut juoppoika tai mitään huumeiden käyttöä, niin se näkyvä muutos on aina vähän himmeempi, mutta omassakin elämässä, kun uskoon tuli, niin se alkoholin juonti jäi siihen ja tupakin poltto jonkun ajan kuluttua. Ja varmasti jotain muutakin muutosta on miehessä tapahtunut, mitä ei välttämättä itse huomaa, mutta toiset huomaa. Mutta niin kuin jo tuosta alusta luin, että Jeesus on tie, totuus ja elämä, niin meidän se uskon elämämmehän perustuu siihen, että Isä kutsuu meitä ja vetää meitä poikansa Jeesuksen Kristuksen yhteyteen. Silloin omalla ajallaan, kun hän parhaimmaksi näkee. Ja uskomalla Jeesukseen Kristukseen me pelastumme ja suun tunnuksella sanotaan asia, kuinka se asia roomalaiskirjassa nyt tasan tarkkaan menee. Ja 9. Jos sinä siis tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut. Siinä on se meidän niin sanottu tavallaan uskon tunnustuksemme, että näillä sanoilla niin Raamattu sen vahvistaa, että silloin me pelastumme. Mutta siinä on vielä yksi oleellinen asia meidän elämässämme. Jeesus sanoi, että hedelmästään puu tunnetaan. Ja ei huono puu tee hyvää hedelmää, eikä hyvä puu tee huonoa hedelmää. Niin se on tullut siihen tulokseen, että jokainen, joka sanoo Herra, Herra, niin kuin Jeesus Raamatussaan sanoo, niin pelastu. Vaan se hedelmä pitää tulla niin kuin näkyviin myöskin jollakin lailla ja tavalla. Ja se hedelmä on sitä, että se tapahtuu meissä se muutos Herran armosta ja tahdosta ja siitä koulutuksesta, mitä me elämämme aikana täällä maan päällä käymme, niin se elämähän meitä kouluttaa, kun Herra siinä on armonsa kanssa mukana ja opettaa ja vie meitä eteenpäin. Kutakin sillä vauhdilla ja taidolla, kun kykenee ottaa sitä vastaan. Mutta se, että me ollaan tänä päivänä ehkä tultu semmoiseen teennäiseen uskoon, että hyvin herkästi sanotaan, että uskotaan Herraan Jeesukseen Kristukseen ja Jeesus Kristus on mun Herra, mutta sitten mun elämässäni ei näy mitään semmoista konkreettista ja oleellista muutosta. Ja se mua niin kuin on puhutellut ainakin itsessäni hyvin paljon tällä viikolla, että mikä on se hedelmä, mikä näkyy. Mutta sehän vaikuttaa Herran meissä ja Herran armo. Mutta se vaatii sitä, että silloin täytyy niin kuin oman lihan kuolla ja oman himot ja halut viedä sinne ristille ja ojentautua tämän sanan mukaan. Koska tämä sana vie meitä eteenpäin ja sanaa lukemalla, niin se kun me luemme tätä sanaa ja mitä enemmän me tätä luemme, niin sitä enemmän se muuttaa meitä. Pyhä Henki pääsee vaikuttaa meissä sen sanan kautta, mitä me luomme, koska tässä on meidän elämän leipämme, niin kuin Jeesus siellä evankeliumissaan sanoi, että minä olen elämän leipä, että joka minua syö ja joka minun vedeni juo, niin ei joudu kadotukseen, niin se samalla meitä opettaa ja vie eteenpäin ja Pyhä Henki saa meissä sitä ruokaa.
ja me itsekin tietysti. Se on aika vaikeaa, niin ensiksi ajatella, että kun me luemme tätä sanaa, niin tämä muuttaa meitä, mutta kyllä tämä ainakin meikäläistä on ruvennut muuttaa, niin kuin joku jo aikaisemmin on sanonut, että Raamattua lukee, niin rupeaa tunteensa itsensä aina huonommaksi, niinhän tämä tekee. Mutta se on siinä mielessä hyvä, kun sen antaa tehdä, niin silloin myös se muutos rupeaa näkyyn, ja se, että itse ei voi vaikuttaa itsensä millään lailla. En mä voi itteni muuttaa, jos se Herra mua muuta, ja jos en mä anna Herran muuttaa, niin kyllä mä jään niin kuin vanhaksi ihmiseksi ja aatuksi sitten siinä mielessä. Mutta se, että monta kertaa kompastutaan ja kaadutaan matkalla, mutta meillä on se Jumalan armo Jeesuksessa, että me saadaan nostaa pystyyn ja jatkaa matkaa. Ei meidän tarvitse jättäytyä sen takia tältä tieltä, mitä me kuljemme, vaan saadaan nostaa pystyyn ja jatkaa eteenpäin. Että se on niin kuin se mun tämänhetkinen semmoinen sydämen tila, ja huokaus Herraa kohtaan, että Herra armahda ja auta ja muuta minua. Että meidän niin kuin uskon ystävien, siskojen ja veljemme kanssa Jeesuksessa Kristuksessa, että se rupeisi näkyy meidän yhteisössä ja seurakunnissa ja meidän elämässämme. Ei enää moitita eikä etsitä toistemme vikoja, vaan etsitään, että mitä hyvää tuossa ihmisessä on, ja saamme lohduttaa ja kenties joskus kehottaakin ja näin eteenpäin toinen toistamme rakkaudessa. Kaivettaisiin enemmän niitä hyviä puolia toisistamme esille kuin niitä huonompia. Jeesuksen rakkaus, kun se rupeaa niin kuin ihminen rupeaa niin kuin sitä ymmärtää, niin se tulee niin kuin itselle vähän niin kuin käsittämättömäksi. Mutta jos vertaa sitten niin maalliseen rakkauteen, silloin kun minäkin vaimoni tutustuin ja rakastuin, niin kyllähän sitä koko aika koetti noudattaa ja tehdä hänen tahtonsa mukaisia asioita, että ei mikään ollut vaikeaa ja hankalaa tehdä, kun kaikki meni, että totta kai kultaisen ja totta kai rakkaan. Tosin tänä päivänä sitä täytyisi vähän niin kuin palata ensi juurilleen sekin rakkauden suhteen, että niin kuin Raamattu joskus kehottaa meitäkin tekemään, että ensirakkaus on päässyt unohtumaan, niin olisi syytä sitten palata ensirakkauteen takaisin. Mutta ne on niin hyviä vertauskohteita toisilleen, kun Jeesuskin puhuu niin kuin perheenjäsenistä, niin sitten on aina hyvä vähän katsella omaa elämäänsä omassa perheessään, että miltä se näyttää ja tuntuu. Ja siinä on niin kuin hyvä sitä Jeesuksen käskyäkin, että rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi, niin hyvä kouluttaa niin kuin siihen asiaan. Ja se vaatii kyllä todella meiltä joskus oikein sitä välillä niin kuin tahtotilaakin, että se ei ole niin kuin lain alla menemistä, mutta että se oma tahto on myös noudattaa, niin kuin täällä Matteuksen evankeliumissa fariseukset kysyy suurimmasta käskystä. Mä luen tuosta Matteuksen evankeliumista 22 jakkeesta 34 muutaman jakkeen eteenpäin. Mutta kun fariseukset kuulivat, että Jeesus oli tukkinut saddukeuksilta suun, he kokoontuivat yhteen. Yksi heistä, lainoppinut, kysyi häneltä pannakseen hänet koetukselle. Opettaja, mikä on lain suurin käsky? Jeesus vastasi hänelle, rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikista sydämestäsi, kaikista sielustasi ja kaikella ymmärrykselläsi. Tämä on suurin ja ensimmäinen käsky. Niin tässä nyt aika hyviä tulee niin kuin esille, että ensinnäkin täytyy rakastaa Jumalaa kaikista sydämestä ja koko sielusta ja kaikella ymmärrykselläsi. Niin se ymmärrykselläsi, niin mä niin kuin ymmärrän sen, että siinä tarvitaan niin kuin se tahtotila ja niin kuin omaa järkeäkin käyttää niissä asioissa. Se on niin kuin itsensä pakottamista tavallaan tähän asiaan. Toinen tämän kaltainen on
rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Näihin 2 käskyyn sisältyy koko laki ja profeetat. Ja näihin kun me yritetään niin kuin päästä eteenpäin tällä asialla, niin sitten kun me itse huomataan, että se ei meitä itseltä onnistu, niin eikö se meitä niin kuin laita rukoukseen ja kääntymään Herran puoleen ja pyytämään Herralta että apua siihen, että Herra, auta sinä minua tässä, että anna sinä sitä rakkautta minuun, että minäkin voin antaa sitä rakkautta niin kuin välittää eteenpäin. Koska jos ei mitään taivasta anneta, niin ei mekään voida mitään täältä eteenpäin välittää. Ja sen tähden Raamattu sanoo kaikissa monessa suhteessa, että kääntäkää katseenne Kristukseen, kun meillä on ongelmia ja kaikkia muita asioita, niin kun me käännämme katseemme Kristukseen ja uskomme ja luotamme häneen, niin hän kyllä pitää meistä huolen. Ei välttämättä sillä tavalla, kun me itse halutaan, että meistä huolehditaan, mutta hän on luvannut, että hän ei jätä, hylkää eikä jätä. Tämmöisillä sanoilla ja ajatuksilla toivotan sinulle kuulija ja katsoja Jumalan runsasta siunausta Jeesuksen nimessä. Aamen. Jeesuksen mä kanssain tahdon, yksin en mä uskalla. Hänet tahdon luonain pitää, rintahansa nojata. Kun on Jeesus seurana, mitä silloin peljännen? Tahdon käydä nurkumatta. Jeesuksen mä kanssain tahdon, kun on usko voimaton. Varoissa hän varjelee, ihmisturva turha on. Kun on Jeesus seurana, mitä silloin peljännen? Tahdon käydä nurkumatta. Mä kanssain tahdon elon tie, kun vaihtuu aina. Päivän paiste raju ilma, kohta täällä vuorottain. Kun on Jeesus seurain, mitä silloin peljännen? Tahdon käydä nurkumatta askelitaan seuraten. Jeesuksen mä kanssain tahdon loppuun saakka johtamaan. Hän mun tyynen kuolon virran kantaa rauhan kunniaan. Kun on Jeesus seurain, mitä silloin peljännen? Tahdon käydä nurkumatta askelitaan seuraten. Jumalan rauhaa kaikille. Mä oon monta vuotta pyörinyt yksi laulu sydämelläni ja mä olen laulanut sitä ja nyt me ajateltiin laulaa kolmistaan tämä
minut itseni kahleista irroita, Herra, koska meillä on kaikilla kaikenlaisia haavoja ja vaikeuksia ja vastoinkäymisiä ja ne pyrkivät aina niin kuin tulemaan uudestaan ja uudestaan esille ja monta kertaa niin me ei uskalleta alkaa käsittelemään niitä omia ongelmia ja tarkoituksena on, että jokainen rohkaistuisi niin, että antaisi Jumalalle luvan, että hän saa käsitellä nämä kaikki meidän ongelmat. Me odotamme herätystä. Ja jos meillä on niitä haavoja, niin Jumala ei pysty käyttämään meitä sillä tavalla, kun hän haluaisi. Ja kun me lauletaan tätä, niin tämä on semmoinen rukouslaulu, josta mä olen ammentanut paljon ja toivottavasti niin jokainen kuulija ja katsoja saisi tästä vielä semmoista uutta voimaa, rupea käsittelemään niitä omia ongelmiaan niin Jumalan kanssa ja huomaa, että niin se ei satu niin paljon kuin vihollinen yrittää sumuttaa meitä, että se sattuu, että älä missään tapauksessa ala käsittelemään, että se sattuu niin paljon, että sä et kestä. Ja kuitenkin, kun me Jumalan kanssa käsitellään näitä asioita, niin me huomataan, että me päästäänkin yllättävän helposti niistä ylitse. Jumalan siunausta. Itseni kahleista irroita, Herra, minut tarkoitit toisia rakastamaan. Uudista varusta, Herra, minut herkistä toisia kuuntelemaan. Olen kallis ja tärkeä sinulle, Herra. Tulit minua lastasi vapahtamaan. Minut itseni kahleista irroita, Herra. Minut varustat toisia rakastamaan. Rakkauteesi uppoudun kokonaan, Herra. Minä sinussa elämän täyteyden saan. Minun henkeni, ruumiini, sieluni, Herra. Hoidat ehjäksi, alttiiksi palvelemaan. Rakkaudesta ylistän sinua, Herra. Suurin lahjoista onhan se lapselle maan. Minä kiitän ja riemuitsen sinussa, Herra. Sillä kaikkia täällä nyt rakastaa saan. Jumalan rauhaa. Rukoillaan tässä aluksi. Kiitos taivaan Isä, että me saadaan Jeesuksen nimessä tulla sun kasvojen eteen. Ja Herra, me pyydetään, että sä avaisit meille sanan ove. Kiitos, että sä varjelet mua, että mä puhun omiani, vaan mä puhuisin, Herra, sinun sanojasi. Kiitos, Herra, että me saadaan rukoilla toistemme puolesta ja mä tuolen nyt oiva sallin sun kasvojen eteen ja kiitetään siitä, että mitä oivassa on ja kiitos, Herra, että sä parannat oivan täydellisesti Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, että sä nostat oivan jalkeelle ja kiitos, että sä
siunaat ja enennät hänen armoitustaan paljon ja kiitos, että hän saa loistaa sun kirkkauttasi Isä Jeesuksen nimessä. Mä otan tässä Jesajan kirjan 43 luvusta muutaman jakeen. Älkää muistelko entisiä, älkää menneistä välittäkö, katsokaa, minä teen uutta. Nyt se puhkeaa taimelle, ettekö sitä huomaa. Minä teen tien korpeen, virrat erämaahan. Minua kunnioittavat metsän eläimet, sakaalit ja rutsit. Minä annan vedet korpeen, virrat erämaahan antaakseni kansani valittuni juoda. Kansa, joka olen valmistanut itselleni, on julistava minun kiitostani. Nyt joku voi sanoa siinä, että hyvähän sun on puhua siinä, että älkää muistelko menneitä. Mutta kun tämä on Jumalan sanaa, niin se kannattaa ottaa vakavasti. Ja mä olen itse kokenut, mä olen ollut rikkinäinen ihan nuoruudestani lähtien ja mä olen siitä ollut kuin varjoja. Kaikesta saan kiittää Jumalaa siitä, mitä hän on mun elämässäni tehnyt. Nyt me odotetaan herätystä ja nyt on myös seurakunnan aika nousta. Ja tossa niin mä muutama 3 viikkoa sitten mä puhuinkin tuosta Joosuan kirjan luvusta siinä ja niin mä otan sen nyt uudelleen muutaman jakeen siitä. No, tässä sanotaan kuitenkin, että ole luja ja rohkea. Ja nyt kun me ruvetaan käsittelemään näitä omia haavoja, niin siinä tarvitaan rohkeutta. Koska monesti tulee semmoinen tilanne, että niin me pelätään sitä uutta ja semmoista tulevaisuuden pelko sitoo meitä hyvin voimakkaasti. Mutta kun Jumala on meidän kanssamme, niin kaikkien näiden asioiden käsittely on huomattavasti ongelmatonta. Ja vihollinen yrittää saada meidät aina katsomaan siihen omaan itseen, omaan napaan ja sieltä tulevaan pahaan oloon. Ja kuitenkin niin Jumala haluaa, että me päästään niistä asioista eteenpäin. Mä näin semmoisen näyn tuossa, että niin semmoinen leijona nousi, naarasleijona nousi ylös ja se oli niin kuin hyökkäys valmiina. Ja siinä taustalla oli sitten valtavan isokokoinen urosleijona. Ja tuli semmoinen mieleen, että niin se koskee Israelia. Sehän on Israelin vertauskuva myös, mutta se on myös seurakunnan vertauskuva, että seurakunnan on aika nousta ylös. Ja siinä meidän taustalla on siellä, niin on Jeesus Kristus itse ja hän on sovittanut meidän kaikki syntimme ja hän on meidän voimamme ja kirkkautemme. Ja kun meillä on tämä suunnaton Jumalan voima kanssamme, niin silloin meillä ei ole mitään hätää. Niin kuin tässä sanotaan, katsokaa, minä teen uutta. Nyt se puhkeaa taimelle, ettekö sitä huomaa. Minä teen tien korpeen, virrat erämaahan.
Eli kun me ollaan siellä vaikeuksien erämaassa, niin hän raivaa tietä meille. Ja yksi semmoinen on ylistys ja Raamatun luku, psalmien luku ja sitten esimerkiksi Jesajan kirja. Siellä on todella paljon muun muassa semmoinen, että hän ylös nostaa maahan kumartuneen. Eli siinä on valtavia lupauksia. Ja tuossa 44 luvussa, näin sanoo Herra sinun luojasi, joka on valmistanut sinun äidin kohdusta asti, joka sinua auttaa. Älä pelkää palvelijani Jaakob, sinä Jesurun, jonka minä olen valinnut. Minä vuoratan vesiä janoavalle ja virtoja kuivalle maalle. Minä vuoratan henkeni sinun siemenellesi ja siunauksen vesoillesi. Niin, etten kasvat nurmikossa kuin pajut vesipurojen partaalla. Kuka sanoo, minä olen Herran oma, kuka nimittää itsensä Jaakobin nimellä, kuka piirtää käteensä Herran oma ja ottaa Israelin kunnia nimekseen. Nyt meidän tulee siunata Israelia ja kun me siunataan Israelia, niin Jumala itse lupaa siunata meitä. Ja joka Israelia kiroaa, niin Jumala kiroaa sitä. Ja nyt meillä on semmoinen, suomalaiset on ulkoministeriön kanssa niin monta kertaa niin äänestänyt YK:ssakin Israelia vastaan ja se on vaikuttanut varmaan suomalaisten elämään hyvin paljon, koska me ollaan silloin kirottu Israelia. Mutta meillä on aina mahdollisuus tulla Isän Jumalan kaikkivaltiaan eteen ja pyytää anteeksi niitä syntiä ja sitten, että pyytää, että me saamme rakkautta Israeliin. Näin sanoo Herra Israelin kuningas ja sen lunastaja, Herra Sebaot. Minä olen ensimmäinen ja minä olen viimeinen. Ei ole muuta Jumalaa kuin minä. Nyt suomalaisetkin on unohtanut evankeliumiin ja Raamattua pilkataan ja sitä yritetään kaikella tapaa niin poistaa sitä kaikkien elämästä ja senpä takia esimerkiksi nuoriso on tällä hetkellä niin pelkää, on kaikenlaisia näitä mielenterveysongelmia ja ne tulee koko ajan lisääntymään, koska ei ole turvaa Jumalassa. Koska se Jumalan turva on meidän kaikkien turva. Älkää vavisko, älkää pelätkö, enkö minä jo aikoja sitten antanut sinun kuulla ja sinulle ilmoittanut, että te olette minun todistajani, onko muuta Jumalaa kuin minä, ei ole muuta turvakalliota, minä en tunne ketään. Eli tämä on todella vahvaa sanaa ja jakeesta Jesaja 45 ja 7. Minä teen valon ja luon pimeyden, tuotan onnen ja onnettomuuden, minä Herra teen kaiken tämän. Vihmukoon taivas ylhäältä, vuotakoon pilvet vanhuskautta, avautukoon maat ja antakoon hedelmänään pelastuksen, versokoon se vanhuskautta, minä Herra olen sen luonut. Antakoon hedelmänään vanhuskauden pelastuksen. Eli kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden ja voiman tulla Jumalan lapsiksi. Ja jos täällä on ja katsojissa on joku semmoinen, joka ei tunne vielä Jeesusta vapahtajanaan, niin mä pyydän, että niin sä avaat sydämesi ja sä voit sanoa vaikka, Jeesus, mä tulen sun kasvojen eteen ja pyydän kaikkia syntejäni anteeksi ja Herra, puhdista mut verelläsi. Puhdista ja uudista. Herra, mä avaan tässä hetkessä sydämeni ja tuu mun elämääni ja hallitse mua ja vie mut kerran taivaan kirkkauteen. Jos sä näin rukoilit, mä Jeesuksen Kristuksen palvelijan sanon sulle, että kaikki sun syntisi on anteeksi annettu Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja sä voit olla varma siitä, että niin Jumala ottaa sun sanasi todesta ja hän antaa sulle sen voiman
Niin kuin sana sanoo, mä taisin äsken sanoakin, että kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden ja voiman tulla Jumalan lapseksi. Minkä takia oikeuden? Sen takia, että jos me satutaan lankeamaan johonkin syntiin, niin meillä on aina oikeus tulla Isän Jumalan kasvojen eteen ja pyytää, että Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ja voiman sen takia, että Jumala on lähettänyt meille sen Pyhän Hengen voiman taisteluun syntiä vastaan. Ja Jeesus sanoo itse, että en minä jättänyt teitä orvoksi, että minä lähetän teille toisen puolustajan, Pyhän Hengen, olemaan teidän kanssanne iätti. Sitten täällä Jesaja 45:11 sanoo, että näin sanoo Herra Israelin Pyhä, joka on hänet tehnyt. Kysykää tulevia minulta ja jättäkää minun haltuuni lapseni, kätteni teot. Minä olen tehnyt maan ja luonut ihmisen maan päälle. Minun kätteni on levittäneet taivaan ja minä olen kutsunut kaikki sen joukot. Meillä on niin suuri Jumala, että me ei ymmärretä siitä, että kuinka suuri Jumala meillä on. Mulla itsellä oli hyvin vaikeata tuntea Jumala ja Isä Jumala semmoisena kuin hän on, koska mulla oli Isän kanssani paljon vaikeuksia ja se on vaikuttanut mun elämässä hyvin runsaasti ja siinä on mennyt kauan ennen kuin mä olen saanut siitä, että mulla on Isä taivaassa, joka auttaa mua, joka rohkaisee. Mä muistan, kun mä olin semmoinen surkimus ja kun mä kuulin jostain, että mun täytyy itse niin kuin tunnustaa siinä, että Jeesus rakastaa mua. Ja mä peilin edessä aamuisin, niin mä sanoin, että katselin peilikuvaan ja sanoin, että Jeesus rakastaa sua, Jorma. Ja mä tein sitä varmaan 2 kuukautta. Ja jotenkin kun mä katsoin itseäni ja kun mä kuulin, että mä sanoin, että Jorma, Jeesus rakastaa sua, niin se jotenkin se alkoi täällä sydämessä tekemään semmoista tilaa. Ja mä rupesin huomaamaan siinä, että hetkinen, että mä uskon tähän. Ja kun sana sanoo, että niin eikö minun sanani ole kuin vasara, joka murtaa kallio. Niin sen kova kallio mun sisällä niin rupesi pikkuhiljaa murtumaan. Ja mä huomasin, että Jumala rupeaa muuttamaan mun elämää. Ja kun mä sanoin hänelle, että niin Herra, että muuta mut, vaikka sattuisi kuinka, niin muuta Herra. Ja kyllä se on monta kertaa sattunutkin. Mutta kaikesta huolimatta niin mä kiitän Jumalaa siitä, mitä hän on mun elämässäni tehnyt. Ilman Jumalaa mä en olisi tässä. Ja niin kuin Suomellekin sanotaan täällä Jesaja 45 ja 22, kääntykää minun puoleeni ja antakaa pelastaa itsenne, kaikki maan ääret, sillä minä olen Jumala eikä ole toista. Minä olen vannonut itseni kautta, suustani on lähtenyt totuus ja peruuttamaton sana. Minun edessäni on kaikkien polvien notkistuttava. Minulle jokaisen kielen vannottava valansa. Minusta on sanottava, ainoastaan Herrassa on vanhurskaus ja voima. Hänen luokseen tulevat häveten kaikki, jotka ovat palaneet vihasta häntä kohtaan. Herrasta tulevat vanhurskautetuksi kaikki Israelin jälkeläiset ja ylistävät itseään onnelliseksi. Kääntykää minun puoleeni ja antakaa pelastaa itsenne. Ja se on suomalaisten ja koko maailman turva siinä, että me annetaan Jeesuksen pelastaa itse. Ja kun monta kertaa sanotaan siinä, että kun mä en pysty kuulemaan Jumalan ääntä, niin täällä Johanneksen evankeliumin 10. luvussa jakeesta 4 lähtien, niin laskettuaan kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä, lampaat seuraavat häntä ja sillä he tuntevat hänen äänensä. Mutta vierasta ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska he eivät tunne vierasta ääntä.
Jeesus sanoi, totisesti minä sanon teille, minä olen lammasten ovi. Minä olen ovi, jos joku menee minun kauttani sisälle, hän pelastuu, hän on käyvä sisälle ja käyvä ulos ja löytävä laitumen. Kun me sanotaan Jeesukselle, että niin mä avaan sydämeni ja tuun mun sydämeeni ja muuta mun elämän, niin Jeesus tulee silloin sun sydämen haltijaksi ja hän antaa sen Pyhän Hengen voiman käsitellä ne kaikki ongelmat. Ja sä rupeat huomaamaan, että hän muuttaa meitä sisäisesti. Ja niin kuin Juhakin tuossa puhui, että niin ainoastaan Jumala voi muuttaa meidät. Ja se on taivaan tosi. Koska se on aitoa muuttumista, kun Jumala muuttaa meidät. Jos me yritetään itse muuttaa itseämme, niin se varmaan näkyy. Koska niin sanakin sanoo, että laki aiheuttaa vihaa. Ja sen näkee muun muassa niin muslimeissa. He yrittävät noudattaa lakia ja kaikkia tämmöisiä profeettojen ilmoituksia. Ja he vihaavat kaikkea. Mutta niin Jeesus on tullut, Jumala on niin paljon rakastanut meitä, että niin hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Se on sitä Jumalan rakkautta. Ja se on herättänyt kaikkialla maailmassa huomiota siinä, että niin meidän ei tarvitse yrittää tehdä mitään, vaan Jumala antaa sen voiman muuttua. Ja silloin kun Jumala antaa sen voiman muuttua, niin me ollaan halukkaita muuttumaan niin kuin muuttaa Herra. Ja se ei olekaan niin vaikeata kuin meistä on aluksi luultu. Ja jakeessa 16 sanotaan, että minulla on myös muita lampaita, jotka eivät ole tästä lammastarhasta. Niitäkin minun tulee johdattaa ja ne saavat kuulla minun ääneni, niin on oleva yksi lauma ja yksi paimen. Eli kaikkialla maailmassa oli se seurakunta mikä hyvänsä, joka tunnustaa, että Jeesus Kristus on Herra, niin hän on meidän sisaremme ja veljemme Kristuksessa. Ja meidän tulee kunnioittaa ja kilpailla siitä toistemme kunnioittamisesta. Siitä jakeessa 27 sanoo, että minun lampaani kuulevat minun ääntäni, minä tunnen ne ja ne seuraavat minua. Tässä on valtava lupaus. Minun lampaani kuulevat minun ääneni. Nyt me voidaan vedota siihen, että jos meillä on niitä ongelmia, mitkä estää meitä kuulemasta Jumalan puhetta, niin me voidaan vedota tähän sanaan, että Herra, tässä Johannes 10 ja 27 sanoo, että minun lampaani kuulevat minun ääntäni, minä tunnen ne ja ne seuraavat minua. Kun me tähän vedotaan, niin varmasti niin Jumala antaa meille semmoista tekemistä ja tahtomista, että me pikkuhiljaa me ruvetaan kuulemaan hänen äänensä. Minä annan heille iäisen elämän, eivät he ikinä huku, eikä kukaan ryöstä heitä minun isäni kädestä. Isäni, joka on antanut heidän minulle, on kaikkein suurin, eikä kukaan voi ryöstää heitä minun isäni kädestä. Minä ja isä olemme yhtä. Ajatelkaapa. Minä annan heille iäisen elämän, eivätkä ikinä huku, eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Tämä on Jeesuksen puhetta, lupauksia. Ja sitten täällä on Johannes 13:34. Uuden käskyn minä annan teille, rakastakaa toisianne. Kuten minä olen rakastanut teitä, rakastakaa tekin toisianne. Kaikki tuntevat teidän minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. No tässäkin mä olen pohtinut ja pureskellut tätä
sanomaa siinä, että uuden käskyn minä annan teille, rakastakaa toisiaan. Mä olen joutunut tunnustamaan sen Jumalalle, että Herra, kun mä en pysty rakastamaan itseäni, enkä ketään muuta, niin mitenkä mä voisin rakastaa sua? Herra, tee jotain. Tee mun jotain mun elämässäni niin, että mä oppisin rakastamaan terveellä tavalla omaa itseäni, muita ja sitten sua, koska ei mulla ole niitä eväitä, että sun on annettava ne mulle. Ja tässä sanotaan, että kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Eli se rakkauskin tulee Jumalalta. Mutta meidän tulee vaan pyytää sitä. Ja täällä sanotaankin jakeessa Johannes 14 ja 16, minä olen pyytävä Isältä, että hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iätti. Pyhän hengen, joka tuli silloin helluntaina. Ja sitten jae 26, puolustaja, pyhä henki, jonka Isä on lähettävä minun nimessäni, opettaa teille kaikkia ja muistuttaa teille kaikesta, mitä olen sanonut teille. Joku voi sanoa, että niin, kyllähän mä sitä sanaa luen, mutta kun mä en mitään muista. No senkin mä oon kokenut. 93 multa meni muisti. Ja mä tiedän, että kuinka vaikeata se on, mutta niin Jumala on sen muistin antanut mulle uudestaan ja kaikki se, mikä on kadonnut, niin goodbye. Ei haittaa ollenkaan. Ja sitten kerran, kun mulla oli 3 kalenteria, mihinkä mä merkkasin kaikki menot, mutta sitten mä unohdin katsoa niitä kalentereita ja mä taas unohdin monta asiaa. Ja mä tuskailin siitä. Ja sitten mä luin kerran, aukasin Raamattua ja tuli tämä jae, että puolustaja pyhä henki, jonka Isä on lähettävä minun nimessäni, opettaa teille kaikkia ja muistuttaa teille kaikesta, mitä minä olen sanonut teille. Tämä muistuttaa, tämä niin kuin loikkasi mun silmiin ja mä tajusin, että Herra, voiko se olla mahdollista, että jos mä olen unohtamassa jonkun tärkeän asian, että niin sä voisit muistuttaa. No mä olen kertonut tämän varmasti monta kertaa, mutta niin, jos täällä on joku semmoinen, joka ei ole kuullut tätä ja tuskailee oman muistinsa kanssa, niin kerronpa sen kuitenkin. Siitä meni 3 viikkoa aikaa ja eräänä päivänä iltapäivällä niin mä otin fillarin ja lähdin polkemaan kaupunkia kohti ja ihmettelin mennessäni, että niin mitä ihmettä mihin mä menen, kun ei mulla ole mitään tarkoitusta mennä tuonne kaupunkiin. Ailin Turun tietä alaspäin ja yhtäkkiä mä jarrutin voimakkaasti. Taas olin kuin äimän käki, että niin hetki, että eihän mun pitänyt pysähtyä tässä. Niin vaan se oli pitkä vana siinä jäi, kun mä jarrutin. Ja mä rupesin katselemaan ympärilleni, että niin työvoimatoimisto. Hyvänen aika. Otin lompakon esille ja katsoin, niin se oli viimeinen päivä, viimeinen tunti, kun Jumala muistutti, että mun täytyy juosta sinne työvoimatoimistoon, että mä saa karenssia. Ajatelkaa, miten Jumala pystyy meitä ohjaamaan. Ja hän tekee, jos hän on tehnyt sen mulle, niin hän tekee varmasti myös sulle. Meidän täytyy vain tarttua siihen lupauksiin. Herra, täällä sanotaan näin. Ja Jeesus itse antoi siitä esimerkki, että me voidaan vastustaa pahan valtaa Raamatun sanalla. Te muistatte, kun Jeesus oli kiusauksissa erämaassa ja kun hänet tuli nälkä 40 päivän kuluttua, niin vihollinen ilmestyi ja sanoi, että jos sä oot Jumalan poika, niin muuta tämä kivi leiväksi. Mitä Jeesus sanoi? Ei ihminen elä pelkästään leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka tulee Jumalan suusta. Vihollinen joutui väistymään. Ja se teki sitten 3 kertaa, mutta siihen ei puututa. Mutta kuitenkin tämä jätti niin voimakkaan esimerkin siitä, että niin sanalla me voimme vastustaa kiusausta. Ja tässä jae 27 sanotaan, rauhan minä jätän teille, oman rauhani minä annan teille.
En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Raamatussa on tosi monta kertaa sana, että älä pelkää. Tällä hetkellä vihollisella saatanalla on 2 oikein suurta asetta, valhe ja pelko. Ja sitä se käyttää hyväkseen siinä, ja silloin kun me ruvetaan vastustamaan perkelettä, niin me vastataan hänelle Raamatulla. Mä elin pelossa niin, että mä sen kuoleman löyhkän tunsin sieraimissani, ja mä palelin kuin horkkatautinen erään kerran. Ja mulla oli mä huusin tosi lujaa siinä, että Jeesus auta. Aivan yhtäkkiä mulle tuli sana, että ei meillä ole annettu pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja raittiuden henki. Ja samalla se katosi. Ja tämä sama pelko yritti 3 kertaa saada mut valtaansa, mutta me joka kerta vastasin, että meille ei annettu pelkuruuden henkeä, vaan voiman, rakkauden ja raittiuden henki. Niin näin Jumala armahtaa ja auttaa meitä. Ja sun kannattaa lukea Raamattua, koska Jumala on kuitenkin semmoinen, hän on luonut meille tämän aivokapasiteetin tänne, ja jos me luetaan Raamattua, niin sulta voi tuntua, että niin sä et muista sitä. Mutta sillä hetkellä, kun sä sitä sanaa tarvitset, niin Jumala antaa sen kuin isäntä, joka ottaa varastostaan uutta ja vanhaa. Elikkä me ollaan hyvällä tiellä. Ja kun hän totuuden henki tulee, hän johtaa teidät kaikkeen totuuteen. Mitä hän puhuu, ei ole hänestä itsestään, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu, ja tulevat hän julistaa teille. Elikkä me saadaan pyytää profetian lahjaa, ja profetian lahjaa on moninaiset. Siinä on taaksepäin suuntautuvaa profetia, mikä on tässä ja nyt, ja sitten tulevaisuuteen suuntaavaa profetiaa. Ja kaikkia tätä me voidaan pyytää Jumalalta, että Herra, auta mua. Ja varmasti Jumala auttaa meitä. Ja ei muuta kuin eletään uskossa ja luottamuksessa ja pyydetään, että Jumala itse muuttaa meidät sellaiseksi kuin hän haluaa. Rukoillaan. Kiitos taivaan Isä, että me saadaan pyytää, että Herra, sä muutat meidät sellaiseksi kuin sinä haluat. Anna meille sitä rohkeutta, anna rakkautta, rauhaa, kaikkia mitä me tarvitaan. Ja kiitos, että jos jollain on sairautta, niin kiitos Herra, että sana sanoo, että rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte. Herra, me tehdään nyt niin. Ja kiitos, että sä annat parantavan voimasi virta kaikkeen sairauteen ja poistat ne sairaudet Jeesuksen nimessä. Ja kiitos Herra, että me saadaan ylistää ja kiittää, ja kiitos, että me saadaan todistaa niistä ihmeistä, mitä Jumala on tehnyt meidän omassa elämässämme. Jeesuksen nimessä. Aamen.
hän teki minun, suuri hän on. Suuri on Herra, suuri hän on, suurempi muita Herrani on. Vaihtoisna aikai, sama hän on, suuri on Herra, muuttumaton. Hän teki vuoren, kukkulat järven, hän teki taivaan, meren ja maan. Hän teki metsän, yön sekä päivän, hän teki minun, suuri hän on. Johda mua, että kotiin aina löytäisin. Kutsu mua, että ääntäsi aina seuraisin. Vahvista mua hengelläsi, että valveilla aina pysyisin. Opeta mua, että sanasi aina ymmärtäisin. Ylistys nimelläsi, oi Herra, korkein sä oot. Kaikki kunnia yksin vain sulle kuuluu aina. Ylistys nimelläsi, oi Herra, suuri sä oot. Kaikki voima, kaikki valta, sinun yksin on. Vain sun sanasi Herra, yksin pysyy. Kaikki muu pois katoaa, vain sun työsi Herra, yksin menestyy. Sä sanallasi kaiken aikansa. Kanna mua, kun itse jaksa mä en. Täytä mua hengelläsi.
kaikki kunnia yksin vain sulle kuuluu ainia. Ylistys nimellesi, oi Herra, suuri sä oot. Kaikki voima, kaikki valta, sinun yksin on. Vain sun sanasi Herra, yksin pysyy. Kaikki muu pois katoaa. Vain sun työsi Herra, yksin menestyy. Sä sanasi